No just nyt lopetettiin se, tai se näyttely, mikä tehtiin sinne Israeliin, niin se oli aika pitkä prosessi. Ja se on nyt hoidettu meidän osalta. Se jatkuu vielä pari kuukautta siellä. Ja sitten just nyt tulin takas Hongkongista. Siellä tehtiin Quicksilverille mun nimellä mallisto. Ja nyt se mitä me nyt tehdään on seuraavaa. Onko se ensi talven mallisto? On se ensi talven? Ensi kesän mallisto. Classic. 32 vuotta. Ensi kesän mallista. Niin, joka pitää olla valmis lokakuussa. Musta tuntuu, että se, niinku, että se saadaan vaikka piirrettyä paperille ja niinku, siitä, että aloittaa. Tai se itse suunnittelu, niin musta tuntuu, että vaikka se mikä on siellä näyttelyssä esillä, niin koko malliston suunnittelu ehkä kestää päivän. Että se on tosi nopeata, mutta se kaikki mikä liittyy siihen, että päästään suunnittelemaan se niinku taustatyö, niin siinä kestää sitten huomattavasti enemmän. Musta tuntuu, että mulla ainakin se suunnittelu on tosi helppoa ja nopeata, mutta se kaikki mikä tapahtuu sitä ennen on tosi piinaavaa ja masentavaa ja raskasta. Ja musta tuntuu, tai jotenkin, että musta tuntuu, että me tehdään täällä vaan ne asiat, mitä on tavallaan pakko tehdä, että ei me sinänsä ei tehdä niinkään niin kuin mitään markkinointia. Että se meidän markkinointi on se, että lähdetään 2 kertaa vuodessa lähettää ihmisille, että on tehty uusi mallisto. Että mun mielestä pitää luottaa vain siihen, että se työ puhuu puolestaan, eikä sitä tarvitse mainostaa. Että jos siitä ihmiset tykkää, niin kyllä ne sitten haluaa etsiä siitä itse tietoa enemmän kuin että se työnnetään niitä eteen. Tai kun suunnittelen niitä vaatteita, niin mulla tavallaan etukäteen ei ole ikinä, tai harvemmin on semmoista tilannetta, että olisi joku asiakas valmiina, jolle suunnittelee. Ja meinaa sitä, että voi tehdä ihan vaan täysin semmosia, mitä mä haluan tehdä. Ja sit jos ihmiset tykkää niistä, niin sitten ne kaupat ostaa niitä. Ja niin onhan se tosi, tai onhan se niin tosi hienoa olla riippumaton, ainakin mulle. Tai on kiva tehdä vaan omia juttuja tällä hetkellä. Oikeastaan mun ainoa tai mitä mä oon päättänyt silloin kun alan tekemään töitä on, että mä päätin, että en halua tietää mitä niin kuin nykymuodissa tapahtuu. Että mä en halua seurata muotia millään lailla. Että mä koen, että se on ainoa tapa, jollain mä voin tehdä mun omaa juttua, koska mä en halua ottaa vaikutteita mistään. Että mä haluan luoda kokonaan mun oman tyylin. Se on mulle tosi tärkeää.